Reetrikkeri. Ei oo väliä mitä kikkeli. Juontaa pasko, pudin ja tulee sontasta kusikikkeli. Turha toivoo reekikkeli. Pelit resettaa ja voit jättää vehkees pyöriin. Vaikka vittu sementtiin. Tai riivon luokse hemmettiin. Tai johonkin muualle. Tai jotain eläintä. Ei mitään. Ei, mulla on pää ihan, mulla on ihan vitun tyhjä pää. Ei lähde vittu yhtään. Ei mitään saumaa. Ei lähde vittu yhtään. Vittu mä olen käynnissä. Mitä se pelaa sitten? Olisiko se joku läskipeli? En mä käytä huumeita. Tarvisin alkoholia lisää, mutta en mä jaksa sitäkään juo. Onko yksi Kiina? Ei me vaan sovittu, ettei Kiinaa. Ei kyllä lähde yhtään vittu. Strapista läkin säkin salla ja haluat säkin katsoa lyylikkyytiä hapetta, mutta kyllä sillä on syötävän hyvät nyytit. Word. Mä pakutan polleen, ne on mahtavat verkut ja soundia. Taiset vaamuiset verkut voi. Ja jos sulla olisi isompi muna, niin sunkaan ei tarvis laulaa paskoa laulua näitä. No. Tulee mulle vitun saatana, vitun räppärit vittu. Käyn vittuun. Joo. Ei kiinnosta vaikka chatti on tän näitä. Juontaa jättää näitä oikeesti tosissaan yrittäviä räppäriäit. Ei lähde kyllä yhtään. Siis vittu olemaan pahalteen silleen niinku vaan, että tää on se syy miksi mä en tee muussa, mä en tee biisejä. Mulla ei mitään saumaa, ei lähde vittuakaan. Mulla on myös elämä hukkaan, jos mä tekisin musiikkia. Niin mä en lähde Matti Nykänen Vesa-Matti Loiri hommiin. Vesa-Matti Loiri oli hyvä näyttelee. Viski ja potti sigarita oli läski. Nykänen ryyppäs. No joo, hyppäs. Tyhmä se oli. Alkoholisti. Ja sitten vielä toisen M oli vitun roma. Mikä se M oli? Toi Mervi. Vittu mikä muu ja huku. Kunnon tuhunut hyvin helvetti. Mikä sitä jätkää vaivassa, mutta sitten kun ne rupesi tekemään jotain muuta, rupesi laulaa, niin henkihän se lähti. Juontaa hyvä striimaa, niin mä keskityn striimaamiseen, mä en lähde tohon hommaan, mä rupean lauluhommiin, niin pysyy henkikin tallessa sitten. Pysyy henkikin tallessa sitten, ei lähde tohon hommaan. Ja reekkeliin. Ei tarvi olvari mitään pikkukikkeliin. Ei se koskaan kuitenkaan oo surreekikkeliin. Turha on toivoes. Tää osutaan reekikkeliin. Olvarin ison ulma on osua reekikkeliin. Joo my bro, on muuten sitten live päällä. Mulla olisi tämmönen... Mä olen hieman humalassa. Joo, mutta tiedätkö mikä piristää aina? No, sun mutsi. Ei. Sanot joo. Ei tolleen vastannut. Ai vittu, nyt kyllä näin Vetnis, nyt saa kyllä Vetnis. Vetnis on pakko myöntää tätä, nyt saa kyllä Vetnis kyytiin. Tuo oli kyllä justiinsa, tuo oli kyllä niin vittu ovella. Vittu, että nyt kyllä lähti. Mä en tiedä, ihan vitun tyhmä juttu oikeesti, mutta siis Vetnis on kuitenkin nuori poika ja mä sen mutsia pannut, tai siis, tai faijaa tai ihan sama. Ja silleen on nyt piristä. Olihan tuo ihan vitun hyvä, ei tohon parempaan väliin ei voi lähteä. Joo vittu hirveetä saada, en tolleen voi vittu tehdä. Mitä vittua sä teet? Tää?
Tää vittu ponaritaan. Meidän vittu pääskiin. Mehän on 7,5 kiloa rahaa. No ei vittu taas. Mitä vittu on läski selvä? 2 tonnin ponarit tuon balanseen. Noin. Chili 40 €. Chili... Ei mun vittu, mä piti availla. Ei vittu, mä olen kyllä... Mä oon tällainen oikein lähkyllä. Ei vittu. Mä oon tällainen kyllä... Nyt tää oikein lähkyllä. Joo, ei niitäkään tiedä, kun se oikein miettii. No, mut joo. Tää nyt ei kyllä oikein lähkyllä. Ei sitä oikeesti. No niin, nyt stop. Ei se ihan ollut näin nyt. Mä otan skarppaa nyt ja nyt täytyy kyllä vittu mitään röhkiä. Nyt on kyllä vittu, ei se oikein. Otan kuitenkin yksi vielä, mutta sen jälkeen... Eihän se nyt, mitä vittua mun päässä liikkuu vittu, haloo. Nyt mä aikaa tosiaan ja me on huhhuh. Kyllä lähtenyt, nyt tää onkin kyllä lähtenyt. Chili. Chili, 12 40. Paljon se petti on. Tää on kollektit vaan. Ihan jäätä kato. Voin aukoa, mä vetän röökiä ja mä en tiedä mitä vittua oikeesti. Nyt ei kyllä lähde yhtään pojaa. Hilipadi, hilipambaa, jälleen tuli jallaa, tuli tallaa, tuli tuntaa. Ja availuunko se sitten meni vai mikä se meni sitten, joo. Kattos vaan, kyllähän sieltä sitten aukesi. Peuraa ekana näkösjääs. Sieltä sitten lähti. Siellä sitten, että tosiaan. Hilipati. Peura lähtee nyt sit tosissaan, juu. Olet paskaa kauan. Skarppaan, no vittu mä olen kännissä. Mä tarvitsen jotain vittua, en mä tiedä, mä tarvitsen lisää alkoholia. Mä tarvitsin 6,5 sakun kaapista, mutta kun ei nyt pysty, ei lähde vittu. Siis mitä mun piti tehdä, mitä vittua mun tehdä? Peura, trolli, Vilhelmi, Vantepressa, Nautsukin, Rapperi, joo.
Se on tästä lähtee. Ei se nyt tästä lähtee. Siis ponarit auki nyt, niinkö joo. Okei. Tipitäpi. Helköti. Mistä se vittu ponari on? Mitä vittua? Tää? Siis meillä on ponaria vai? Tää? Ei se noin vähän maksanut. Vittu mulla menee kyllä aivot. Onko mukaan Wilhelmi ja Trolling? Niin kuin Wilhelmi oli ja Vanteri oli paskat. Joo. Ei vittu vielä väärin. Vittu kun ei nyt oikein lähde kyllä. Ei oikein lähde joo. Katos vaan, hän lähti vähän tuunusessa lähti tänään. Ei oikein nyt aukea. Mä yritän lukea 700 vittu eri boardia ja chattia ja kaikkea. Menen vittuun saatana läski soittelemasta. Vittu, Olovari, mitä vittua? No mitä vittua säkin nyt soittelet? No morjesta. Morjesta. No tässähän tää. Löytiin Joo. Mä vaan ehkä unohdin, että... Siis oi, kuuntele, hei, pysähdytään tähän hetkeen. Kuuntele, pysähdytään tähän hetkeen. Mitäs vittua me ollaan tekemässä nyt? Siis mitä me ollaan nyt tekemässä? Mulla on vittua hajua. Ei tässä nyt mitään virheitä aio tehdä siinä. Ei mulla mitään hajua. Sitä mä kysyinkin. Ei mitään läppää heitettiin, että you know. 14 vieveriä. Vitsi, kun kerran mä seuraan 7 vieveriä ja sä et sä teidän paskalla pelaat.comillekaan sun parhailla kahdenvetyksillä tai meisin meemeillä tämmöstä katsojamäärää, mitä mä saan vaan tuoliveelle. Mä heitän vaan tyhjän lasin tohon ja lähden vaan dokaan ja syömään kebappia, niin vituttahan se. Joo. Mut anyway. Niin, mitä mun siis pitää tehdä? Varmaan ottaa tuon love. Tai siis mitä mä siis... No kato, mähän en sano mitään selvää mitä sä just sanoit, mutta sun kannattaa nyt katsoa tuossa vaikka Prinsessa ja siitä eteenpäin sitten. Niin, meillä on täällä kotikatsomossa kova jännitys, että miten tässä nyt käy. Toi hyvä, mutta sit tosiaan siinä on semmonen homma kanssa, että teinkin puolimuotoinen vitun nakkikioski, että tosiaan suosittelen silleen, että Kande laitti tuolle 3.7 semmoista CV tulee jo, että no, meillä on haku päällä, niin taas vaikka naukahtaisi. Olomarillekin vähän parempi työpaikka, niin ei tarvi saatanan läskien perään huudella sitten, kun mitä vittua, mikä ei säkin ole mukaan kommentoimaan jotain juontaa CS, kun ei vittu osaa pelata CS. Niin. Pitäisi varmaan pelissä vähän tietääkin jotain, tiiäks, en mä rupea karkaa selittää sen, mä tiedän mikä on karkaa. Mutta tosiaan faktahan on se, että ei kannata mulle soitella, voi saada vähän silleen hyvää, tiiäks. Mä saan vähän hölkytiä, mutta tiiäks mikä on oikeesti hauskinta? Niin. Mulla ei vittu mitä täällä tapahtuu. Meissä saattaa olla vähän rupea olemaan huppelis kyllä, jos ihan totta puhutaan, että kiva kun soita. No kyllä se pitää saada kuitenkin... Näyttää siltä. Silleen niinku rehellisesti, että ihan pelkkää pissejä ja alkoholia, mutta kun meni tuossa semmonen litra viunaa tommonen leka, tuossa sujahti, ja sitten vielä puolelle etkään pullo perään. Ja, no, ja semmosia yksittäisiä oluita perään myös sitten. Niin. Hei, laulapa meille joku kappale tosta, niin mä jatkan tässä harjoituksia, niin mä toivotan oikein hyvää avausta. Sehän Prinsessa tuosta naukahtikin auki, niin nyt joo, ei se mitään. Kannattaa varmaan ruveta, tiiäksä, kun ne rupee oikeeta, kun meitsi kuitenkin painaa ja ja silleen, että ruveta miettiä, että onko se juontaa oraa sitten kuitenkaan niinku se, mikä maksaa. Niin. Tässä kannattaa ruveta vähän mietiskelemään jo, että kouluhommia. Se on semmoista. Hei, ei mitään. Hyvää illanjatkoa sinne ja... No niin, ei mitään. Kiva sullekin kanssa ja nähdään taas. Hei, Davai, хорошо, спасибо. Jumalauta, että lähti. Olko pelkkään läskit, soittelee sen, vähän voi jotain. Mutta kun mä en tiedä mitä vittua. Siis me vedettiin rinnassa. Ja sitten on Norsu. Ja vittu, siis oliks tää point vittu vai? Mä en kyllä unohdin. Mä aloitin huomenna tänään. Tai siis mä luulen, että tänään on niinku huomenna. Mä menin jotenkin päivän ohi itse. Mä jotenkin kusin nyt päivän tästä välissä. Mulla oli oikeesti kyllä tärkeät hommia. En halua teille kertoa, että kuulu vittuvat teille, mutta oli ihan hyvä syy häipyä tosta vähän hökäleimään, mutta sitten jotenkin ei vittuakaan haju. Join mä myös vähän liikaa vodkaa sinne ohi mennään. Ei vittuakaan hajua, että oli kyllä ihan vitun kiva. Kiva oli kyllä ihan vitun kiva.
Oikein ihan mahtava ilta. Kiitos suuresti. Vittu.